tietää, että itse matka vielä tuli ensimmäinen erä tässä poikien 15-vuotiaiden 100 metrin aitajuoksussa. Ja vihdoin tuolla käytiin näytä pitävänä poika Valtteri Toivola. Näyttää tämän erään voittavan ja sitten on se rata kaksi. Ja on varjojen tiedon paremmasta. Ja näillä tämä toinen erä sitten käytiin ja sieltä tullaan todella tasainen ryhmä näyttää sitten rata 7 ilmeisesti Elmo Savola vielä on kärjessä. Mutta hyvin tulee myös isävänä poika, mutta tuo rata 7 on, joka voittaa, se on Elmo Savola ja sitten ilmeisesti kun on...